me tänne. Emäntä lähti pois, niin ei kerrota kellekään. Oi muut oppii, vanhemmat ei saa nähdä. Mitään ei tapahtunut, olkaa ettei on nähnyt. Ei käynyt. Ei käynyt. Muista sitten leikkaa ja leikkaa toi pois. No niin, tulin ekaa kertaa tänne ilman kenkää. Tosiaan, ollaan nyt täällä mökillä. Täällä on aivan siis törkeen hyvä fiilis. Nyt jos appivanhemmat katsoo tänne, niin pakko sanoa, että mä en oo vähän aikaa ollut näin niin kuin, voiko sanoa, käyttää sanaa onnellinen. Täällä on niin kuin tosi semmonen hyvä fiilis. Semmonen rauhoittunut. Ei mikään stressaa, mikään mietitytä. Varsinkin nyt tuossa ennen tätä mökkireissä on ollut vähän niin kuin kaikenlaista, mitä joutunut miettiä ja kelailla ja tulevaisuutta ja menneisyyttä ja kaikkea. Tää on nyt ollut vähän niin kuin semmonen nollaaminen. Eikä ottaa nyt edes alkoholia. Yhden tommotteen viisasten juoman otin. Ja tänään otan toisen. Mut nyt en kuva tätä kohtausta, koska tämä on YouTube. Ei, tänne ei voi kuota, koska olen kohta munasillaan. Tulee bannit. Ei se kyllä ketään haittaa. Se ei kukaan katso mun videoita muutenkaan. Näytetään vaan munat. Näytetään nyt. Näytetään nyt sitten. En mä nu oikeesti tee mitään näitä vitun perverissä, saata. Oota, stoppi. Vedessä on havaittu uhanalainen laji ransu. Meillä on ikävä. Niin mammaa näkyy. Hei iskä. Äijä lähti haneen. Paljon sulle niillä nyt maksataan tästä? Urakoitsija. Kaivu-urakoitsija vai hautaus-urakoitsija? Mikä sä olet? Mitä etit? Puhu. Ei ne koirat ole vielä oppinut puhumaan. No niin, terve kaikki videon katsojat. Valitettavasti tässä kohtaa on pakko sanoa, että vituiksi meni. Jotain klippejä on vaan kadonnut, muun muassa se, kun käytettiin Nella uimassa, ja pakko sanoa, että tämä on unohtu tosi paljon kuvata. Siis mökkeily on ihan parasta, mitä voi olla. Se oli paljon niin hauskaa, että mä olin suunnitellut alun perin, että kuvan tätä tosi paljon, mutta mulla oli niin hauskaa, että mä unohdin kuvata.
Tässä kohtaa on nyt hyvä myös sanoa, mä kuvan tällä mun striimin layoutilla nytten, koska olen laiskaa, plus tästä loppu akku. Niin ajattelin mennä tällä, toivottavasti tää kelpaa. Miksi ei kelpaisi? Tuskin kukaan katoo ikinä näitä näin loppuun saakka, mutta jos katot, niin moro. Tähän kohtaan mä haluan kiittää teitä kaikkia, jotka on katsonut näitä videoita. Mulla on tullut tässä vielä muutama video, kun mä jaksan vaan editoida. Mä haluan kertoa sitä mun NF1-sairaudesta. Ja sitten joskus haluan avautua mulle tärkeästä asiasta ehkä vähän myöhemmin jollain tapaa. Se on aika itselle henkilökohtainen juttu. Mutta kun siihen liittyy muita ihmisiä, niin mun pitää miettiä, miten mä sen tuon esille, koska mä en halua mitenkään liittää niitä ihmisiä enää mun näihin juttuihin, mitä mä teen. Mutta nyt mä haluaisin tehdä tämän pienen mainoksen. Jos mun jutut on kiinnostanut ja jos haluaisit kuulla musta lisää, mä oon striimannut nyt aika paljon. Tuo alhaalla linkki, käy ihmeessä siellä seuraamaan, tuu katsoa, kun me pelataan emännän kanssa kauhupelejä ja vähän kaikenlaisia muitakin pelejä. Siis ihan vaan pelailen yksinäänkin Valoranttiin, vähän kaikenlaista. Mä oon nyt yrittänyt striimata vähän enemmän. Sitten mä kanssa tällä kännykällä välillä niin käyn kuvaamassa Irliä, kun mä käyn kaupassa ja kaikkea tämmöistä. Jos kiinnostaa, meikäläinen on vähän niin kuin back in the business. Ja kans käykää tsekkaa meidän Discord-kanava. Siellä on kaikenlaista porukkaa ja siellä puhutaan vähän kaikenlaisista asioista. Ainoa vaan, että muistakaa lukea käytöstavat, eli siis ne säännöt. Ja muistakaa käytöstavat. Ihan perusidea, että ei rasismia, ei kiusaamista. Ei semmoisia typeriä linkkejä, you know. Ja se on pääasiassa kaikilla mukava. Tervetuloa, se on kuitenkin täysi ikäisille se kanava, muistathan se. Ja näin. Ei mitään. Kiitos kun katsoit videon. Ja toivottavasti mä nyt jaksan tehdä niitä videoita vielä vähän enemmän tulevaisuudessa. Mutta striimata mä ainakin jaksan. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hello.